Mitä mainiointa keskiviikkoiltaan jääkiekon ystävät. Tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen Porista, jossa alkamassa liigaottelu kotijoukkue Ässien sekä vierailija Saipan välillä. Westerholm torjuu Irving. Irving liikuttaa eteenpäin. Lipiäinen pysyy kiekolla. Tässä ei sieltä vielä lähde paineistamaan. Nyt Joensuuhun painaa tällin kohti Lipiäistä. Ja ensimmäinen laukaus ja ensimmäinen maali. Viivasta Nikolas Matinpalo 33 sekunnin jälkeen 1-0. Kauden viides osuma Matinpalolle tästä. Joensuu taklaa. Sen jälkeen kiekko lipuu Matinpalolla ja taitaa mennä siitä Lipiäisen jalkojen välistä vielä. Westerholm ei kovinkaan paljon näe. Tautta Vainikainen sitten Rikkilä heittää pienet spinoraamat. Edelleenkin Rikkilä liikkeessä kiertää kartaa, tarjoilee maalille. Siellä on kova ryysis, mutta jatkajia ei löydy. Lipiäinen takatolpalle ja kiekko on maalissa. Saipa tasoittaa 1-1 ja Ville Vainikainen kovassa vireessä oleva Saipa hyökkääjä nakuttaa siitä kauden 9. osuman. Lipiäiseltä erinomainen tarjoilu ja lukemat 1-1, kun 14.35 on pelattu. Tässä nähdään, Lipiäinen kiepauttaa, viiret jää jälkeen ja sen jälkeen syöttöä takatolpalle Vainikainen. Odottaa ja saa syötön kohdilleen ja sen jälkeen on kiekko maalissa. Viitasalon kautta Lipiäinen maalin kulmalle. Morand uudestaan Lipiäiselle, sitten Viitasalo ja ojan takaisin laukaus lähtee. Ohjaus ohi maalin ja yli maalin tällä kertaa pikemminkin. Morand pääsee puikkelee, Timo tarjoilee ojan takaiselle ja lukemat 2-1. Suoraan syötöstä lähtee ojan takaisin tälli ja se tälli tarkoittaa sitä, että kauden 11. maali on nähnyt päivänvalon. Antoine Morand voittaa oman 1-1:nsä, saa tilaa, syöttö löytää ojan takaisin ja 2-1 Saipalajassa 24-38. Ylivoimamaali on Valtteri ojan takaiselle kauden 3. Tässä näin poikittais syöttö Graberille. Graber asettelee, poikittais syöttö. Meskanen katkaisee, purku epäonnistuu, viiret. Rudin saipa tulossa täysilukuiseksi, viiret katselee, löytää väylän ja sinne menee. Onko niin, että Derek Varas on maalin edustalla, hän joka ohjaa? Ja jos on, niin niinhän siinä käy, että Derek Varas onnistuu jälleen Saipaa vastaan. 8 ottelun pisteetön putki on historiaa ja kyllähän siellä jonkinlaista eläintä oli niskassa tuosta eleestä päätellen. Meskasen purku epäonnistuu, viiret laukoo ja Varas saa siitä mailansa väliin ja näette tuuletuksesta, että se on omista pois Appelgren hyökkäysalueelle. Kiekko syvänä, Joensuun tulossa Mahalainen kimppuun, kova taklaus ja se osuu nyt pahan näköisesti ja samalla iskee Jesse Joensuun kiekon maaliin. Ässät 3-2 johtoon, Kalle Maalahti edelleenkin jään pinnassa, todella raju on tuo tälli, mutta Jesse Joensuun tekee 3-2 maalin, 57-43. On maalintekoaika ja tästä keskustellaan nyt sitten tuomareiden ja Koskirannan kesken. McCosen eteenpäin ei onnistu, Rikkilä keskustaan, siihen ehtii Varas väliin, mutta kiekko pysyy Saipalla. Nyt Irvingin jättö, se menee keskialueelle, Derek Varas polkee, häneltä vedetään jalat alta, mutta sieltä viimeistelee Varas toisen maalinsa tähän iltaan, 4-2 lukemat taululla. Ja Derek Varas 2+1 tänään, 4. maali Ässille ja toinen Varasille tulee tyhjiin ja 17 pistettä kasaan. Ja nähdään vielä kertaalleen, ja maalihan tuosta olisi joka tapauksessa tullut, kun tyhjä maali on kyseessä. Irvingin jättö on hieman huolimaton, Loimaranta ei enää ehdi siihen ja näin ollen Ässät sinetöi tämän, siellä Varas
lopulta kädellään siirtää kiekon maaliin, mutta kuten todettua tuo. Näin meteli yltyy, kun Summeri soittaa. Ässät voittaa 4-2 tämän ottelun. Helpolla se ei tule, mutta arvokkaat pisteet joka tapauksessa kotijoukkueelle.